Moi! Hei, ethän sä tota vaihtanut? Siis vai lainaatko sä sitä vaan? Lainaan. Nyt mä esittelen mun vaihtopetsit. Ja tässä on Ampu Petshop. Sun käsi vannasti. Niin, no mä sain kuitenkin tän. Ja tässä on LPS Funny, mutta tää ei oo mun petsi. Okei, se on mun petsi. No niin, aloitetaan ensimmäinen. Mä voin näyttää eka. Ei! Se, tuo. Tämmönen. Se on mun antama. Mä voin mennä kaikki Go Okkosen kanssa. Miksi kaikkien pitää olla tän? Elikkäs tää on tämmönen. Mä pelleilen tässä taustalla. Elikkä tää on tämmönen pinkki karhu. Tässä on ollut jotakin juttuja pohjassa Nellassa. Se on feikki. Se ei oo oikeesti petsi. Se on jostain mäkkärin. Kyllä tää on petsi oikeesti. Niin, mut feikki kuitenkin, koska se on jostain mäkkärin. No niin, tää on huija. Tää on seuraava. Tää on niin. Se on feikki. Niin, Mut feikkiä ei sais levitellä. No ei, tää oli vitsi. Mut kun se on vähän epäreilua, kun jotkut ihmiset rupee levittelemään feikkejä. Mitä se tarkoittaa? No, antaa muille feikkejä. Koska tämä on aito ja tämä on feikki. Mut joo, kuitenkin. Niin, tää on kuitenkin tämmönen kiva. No niin, Seuraava. Elikkä tää on tämmönen, onks tää kärppä? Ei, se on lumikko. Ei kun Fretti siis. Fretti, okei, Niin, Freddy. se on kans feikki. Se on Fretti, ei Freddy tai mikä. Freddy. No niin, tää oli tässä noin. Ei tää video ollut. Sitten mä voin tämmösen tän pipoon vaan niinku silleen, että on huulet. Tää on pupu, ei pupu. Pingviini. Pingviini. No joo, pingviini. Osaatko sanoa nyt pingviini? Niin sanon. Joskus sanoit pingviini. Sä sanoit joskus Seuraava. sitä. Pingniivi. Joo. Pingviini. Tuo Mä on oon ihan tämmönen normaali papukaija. lintu. Ei se oo papukaija kyllä todellakaan. Tommonen pikkupetsi. Papu. Mennään jo viimeiseen. Okei. Tämmönen. Ei sä näy. No ei niin. Pikkupetsi Onks se se on niin? KTG. Ja LPS Funny Petsi taitaa vaan makoilla tossa. Ei se oo sen petsi. Tää on tämmönen pikkulintu. Mä makoilen. Mitä mä teen sitten? Makoileeks mä? Mä äsken sanoin näin. Ei se mun puheesta selvää. Toi ei oo kuitenkaan ton LPS Funny Petsi. Älä lyö mua. Mä sanon sen. Tää videokin oli vähän sekanainen niinku tuonkin äskeinen video. En tiedä onko se tullut ja toinen followoi mua. No ei se ehkä. Ölykös. Ei tää nyt vielä on moi. Sä menit vuorosanoissa sekaisin. Ei oo vuorosanoi. Suomen piraattilaki. Häh? Suomen pirateslaki. Mitä mä puhun? Suomen merirosvolaki. Mikä se on? Suomen perälislaki. Ai Suomen perälislaki. Mä keksin just itse omasta päästäni semmoisen kuin merirosvolaki, eli merirosvojen laki. Eli semmoinen laki, mitä merirosvot noudattaa. Sellainen. Jahas kuulostaa aika hassulta. Ole hyvä. Oispa täällä nakki jo. Mitä? Kuka puhui nakista? Nakki! Nakki. Hei, ei oo nakki. Onks pakko huutaa? Onks pakko edes huutaa? Toi vaan nyt jammailee tossa, moikka! Mä en jammale. Moikka!